Onneksi me tiedetään vaan. Saatana, minkä teitte. Niin, Turvat kiinni. Saatte olla tyytyväisiä, jos kunnanjohtaja ei nosta syytettä vahingonteosta tai päin naamaa valehtelusta. Ja sitten se teidän niin kutsuttu auto. Se on takavarikoitu. Siinä ei ole leimaa. Ei ole ollut 2 vuoteen. Tulukulta me se ostettiin. Älä vedä Jounia tähän! Se sanoo, että on kertonut auton kunnon, että leimaa ei ole. Eikä kertonut. Turpa kiinni! Avaimet tänne. Sinäkin perkele, pesukarhu. No! Niin. Me otettiin sillä nopeusvalvontakameralla niinku promokuva. Niin voitaisko me saada se mahdollisimman pian? Mitä? Meille siis. Se on niinku bändikuva. Tekö? Väänsitte sitten semmosenkin. No sitä piti vähän sen... No ette saa! Se on valtion omaisuuttanne. Kattokaakin, että pysytte maisemissa. Mia! Lähdetään. Impale Rectum. Eka keikka ja hirviä kohu ja pahennus. Erittäin hyvä.